Super Ted Chinatownissa. Suurkaupungin pilvenpiirtäjien välissä juoksevat kapeat kadut. Ne hohtavat kiinalaisten lyhtyjen himmeää valoa. Tämä on Hong Kong. On keskiyö ja epäilyttävät hahmot hiivivät kadun hämärässä. Minnepä nyt? Senkin käntys. Se on täällä. Pete sanoi olevansa täällä. Pete! Pete! Tule jo, Pete! Noniin, lopettakaa uikutus ja seuratkaa mua. Olet kömpelö tikkuesi kanssa, Pilkku. Näitä on vaikea syödä. Eikä ole. Tosi helppoa. Akrobaatit pyörittävät lautasia näillä. Se on helppoa. Minäkin osaan sen. Ei, Pilkku! Ei, älä! Pete, tule! Keittiöstä kuuluu outoja ääniä. Poliiseilta piileksivät kiinalaiset rakensi nämä käytävät kauan sitten. Ja kuinka ollakaan, ne menee ihan pankin vierestä. Onks nää asut pankkiryöstöä varten? Paholainen! Se on vanha karnevaali Koristesenkin pelle. Selvä. Pankkiholvi on tämän seinän takana. Masa, otitko räjähteet? Joo, Pete. Aseta ne tähän. Mihin? Pamautetaan toi seinä taivaan tuuliin. Ai tähän? Joo. Keittelin riisiä, nuudeleita ja tuolta kuului ääniä. Ne tulivat tuolta käytävästä. Mitä tuo on? Näyttäisi olevan keitettyjä lihasuikaleita. Ei tuo ääni! Ai nuudeleita. Ne ovat kypsiä. Kuunnelkaa! Se tulee tuolta. Kuulostaa ihan hyräilyltä. Noin. Nyt istutaan vaan alas ja odotetaan. Ei Masa! Mitä? Älä! Luulin, että laukaiset sen nyt! Pidät sä mua tyhmänä? Häh? Ai! Olet pelle! Anteeksi, Pete. Sisään siitä! Ottakaa mitä saatte ennen kuin poliisit tulee. Mikä savu? Yläkertaan pian! Samaan aikaan Masa ja Tämä savu! Se kirvelee silmiä! Pete, mä en näe mitään. Mikä toi on? Oi ei! Joku ammuskelee! Okei kaverit, taskut täyteen ja karkuun! Räiskyvät letut! Mikä sotku? Ota rakettipakkaus, Pilkku. On aika selvittää, mitä on tekeillä. Tule! Katso tuolta, Pilkku! Minä kierrän täältä! Kautta Pilkku planeetan. Siellä on valoa. Ai! Lohikäärme! Super Ted! Tuolla on kauhea lohikäärme. Tule, Pilkku! Seuraa minua! Tuo on pelkkä karnevaalikoriste! Tule! He taisivat päästä karkuun. Me kadotimme heidät. Tämä on sinun syytäsi, Pilkku. Jos et olisi pelästynyt, Super Ted! on myöhäistä pyytää anteeksi. Katso, riisivana. Seurataan sitä. Silloin löydämme heidät. Mitä sinä enää odotat? Tule! He ovat täällä. Tule, Pilkku, ja yritä olla rikkomatta mitään. Katso, jäljet joutavat tuohon maljakkoon. Katsotaanpa. Varo! Oi voi ei! Antaudu, Pete! Kukaan ei räjäytä ravintolaa ilman rangaistusta. Ravintola. Se oli pankki. Oi ei! Masa! Kyllä, se oli pankki. No niin, Pete.
Olet ansassa. Okei, Super Ted. On aika pestä likapyykki. Koppi! Missasit? Tästä et selviä, Pete. Selviätkö sinä tästä? Apua! Päästäkää minut ulos! Varo! Mitä? Mitä tapahtui? Aha, Peten suunnitelmat pirstaleina. Super Ted, Mikä hätänä? minua ei naurata. Olet koko päivän haukkunut minua kömpelöksi ja katso mitä sait aikaan. Mutta Pilkku! Olet särkenyt koko kaupan ja Pilkku! minä olin varovainen. Mä paikailin sinun jälkiäsi ja ne 1000 kerrat kun olen kuullut sinun sanovan, kuinka huolimaton minä olen. Ja tässä sitä nyt ollaan.